Tervetuloa Lähteen opetuspodcastiin. Lisätietoa meistä saat osoitteesta lahdesseurakunta.net. Antoisaa kuunteluhetkeä. Joo, mulla on täällä tämä teksti, mutta mulla on oikeastaan semmoinen ihan, ehkä saatte tämän niin kuin kaupan päälliseksi tämmöisen niin kuin ajatuksen tästä Raamatun niin kuin tulkinnasta. Ja mä tiedän sen, että se voi joskus olla vähän semmoinen, ehkä aiheuttaa vähän meissä semmoista hämmennystäkin ja ärsyyntymistäkin, kun joku puhuu, niin kuin, että Raamattua pitäisi tulkita ja sitten meillä on niin semmoisiakin ajatuksia, että eikö sitä pitäisi vaan sitten niin kuin lukea niin kuin sen kirjoitetaan ja tällaista. Ja mä vaan niin otan tämmöisen niin kuin esimerkin, että jos mä menisin vaikka Alpon ja Petterin kanssa Raumalle kokoukseen ja Petteri avaisi vaikka Jesajan kirjan kohdan siellä ja se lukee, että tässä on tie, tätä kulkekaa. Niin sitten me voitaisiin niin kokea, että me ollaan niin Herran johdatuksessa ja että näin se kuuluu, että ollaan oikealla tiellä. Mutta sitten kun me ajatellaan, että silloin joskus aikoinaan, niin kun satoja vuosia sitten, kun Jesaja kirjoitti sen, niin ei hän niin varsinaisesti kirjoittanut sitä Alpolle ja Petterille ja Tuomolle. Että hänellä oli ehkä Israelin kansalle semmoinen ajatus, että heidän pitäisi kulkea sitä Herran viitoittamaa tietä ja tehdä niitä uhrijumalan palveluksia ja tällä tavoin. Ja se, mitä ehkä me siinä näin kuvitteellisesti Petterin ja Alpon kanssa koettaisiin, niin se olisi enemmän semmoista Jumalan johdatusta, mutta se ei ole sen tekstin varsinaista niin kuin tulkintaa. Eli se on niin kuin tämmöinen, että siinä on semmoinen niin kuin ero ja sitten se on semmoinen, että Raamatun tulkinta, niin se ei ole mikään semmoinen tämän, että itse asiassa niin kuin kristityt ammoisista ajoista lähtien, niin kauan kun heillä on tekstejä ollut, niin ne on koetettu tulkita sitä ja ymmärtää, että mitä Jumala on halunnut puhua ja mikä sen tekstin tämmöinen varsinainen opetus ja tarkoitus on. Ja itse asiassa se on niin kuin jokaisen niin kuin sukupolven niin kuin tehtävä niin kuin avata näitä niin kuin tekstejä sen ymmärryksen mukaan, mikä sitten meillä on. Ja sitten se vähän aika paljon tämä meidän viitekehys, hengellinen ympäristö, ystävät, kuunnellut saarnat ja näin, niin se vaikuttaa siihen, millä tavoin me itse asiassa sitä tekstiä sitten niin kuin ymmärrämme ja luemme ja kaikki me ollaan niin kuin oikeastaan niin kuin oppilaan tiellä. Ja mulla on tämmöinen teksti täällä, tämä ensimmäinen Mooseksen kirja ja sen 6. luku ja jakeesta 9 jakeeseen 22. Ja mä voisin niin kuin sanoa, että 6. luku on ehkä ollut yksi semmoinen haastavimmista teksteistä, kun kristityt on ehkä hyvin erillä tavoinkin sitä eri aikoina niin kuin koettaneet niin kuin tulkita. Ja mulla on niin kuin tästä mun puheestani niin kuin 2 tämmöistä, niin kuin, että jos olet kiinnostunut, niin voit sitten puheen jälkeen niin kuin kotonakin vähän niin kuin tutkia aihetta. Ja tämä uusi käännös antaa niin kuin tämän tekstin aiheeksi niin kuin Nooan arkki. Tämä on kertomus Nooasta ja hänen suvustaan. Nooa oli aikalaistensa joukossa ainoa oikeamielinen ja nuhteeton, ja hän vaelsi Jumalalle kuuliaisena. Hänelle syntyi 3 poikaa, Seem, Haam ja Jaafet. Ja siihen aikaan turmelus levisi maassa Jumalan silmien alla, ja väkivalta täytti maan. Kun Jumala katseli maata, hän näki, että turmelus vallitsi kaikkialla, sillä ihmiset kuluttivat elämänsä pahuudessa. Jumala sanoi Nooalle, minä olen päättänyt tehdä lopun kaikesta elollisesta, sillä maa on ihmisten takia täynnä väkivaltaa. Minä hävitän heidät ja maan heidän kanssaan. Tee itsellesi arkki sypressipuusta, rakenna se huoneita täyteen ja tiivistä se maan pielellä sisältä ja ulkoa. Tällaiseksi sinun tulee tehdä arkki. Sen pituus olkoon 300 kyynää, leveys 50 ja korkeus 30 kyynää. Rakenna arkin katto ja tee siitä kyynärän verran kalteva. Sijoita ovi arkin kylkeen ja rakenna arkkiin 3 kerrosta. Minä lähetän vedenpaisumuksen maan päälle hävittämään taivaan alta kaiken, missä on elämän henki.
kaikki on tuhoutuva maan päältä. Mutta sinun kanssasi minä teen liiton, sinun tulee mennä arkkiin ja ottaa mukaan poikasi, vaimosi ja poikiesi vaimot. Ja kaikki elollisia sinun tulee ottaa mukaasi arkkiin 2, uros ja naaras, että ne säilyisivät hengissä sinun kanssasi. Lintuja ja karjaeläimiä ja kaikkia pikkueläimiä tulkoon luoksesi kutakin lajia, jotta ne jäisivät henkiin. Sinun tulee ottaa mukaan arkkiin kaikenlaista syötävää, niin että sinulla ja kaikilla muilla on mitä syödä. Noa teki kaiken niin kuin Jumala oli häntä käskenyt. Ja ihan niin kuin ensimmäiseksi ihan tässä yleisesti tästä Noan tilanteesta ja vedenpaisumuksesta, niin on semmoinen niin kuin mielenkiintoista, että kaikissa niin kuin uskonnoissa on tämä vedenpaisumus niin kuin kertomus. Ja se jotain niin kuin kertoo, että tämäkin niin kuin Raamatun teksti, jonka todennäköisesti Mooses aikoinaan on kirjoittanut, niin tämä on niin kuin tarkoitettu niin kuin kaikille kansakunnille niin kuin opetukseksi ja nuhteeksi ja tällä tavoin. Ja eikä ainoastaan niin kuin juutalaiselle kansalle. Et se on semmoinen niin kuin mielenkiintoista. Ja sitten yksi semmoinen päällimmäinen havainto on myös, että tässä ei puhuta ympärileikkauksesta niin kuin mitään. Et se tuli vasta sitten niin kuin myöhemmin niin kuin siihen juutalaisen kansan historiassa ja erämaanvaelluksessa, kun he olivat matkalla kohti niin kuin luvattua maata. Ja se on niin kuin siinäkin mielessä, että tavallaan se ympärileikkauskin, niin kun Jeesus julisti niin kun evankeliumia siellä lihansa päivinä, niin hän niin kun palautti niin kun ihmiskunnan siihen alkuperäiseen niin kun ideaan ja tilanteeseen. Ja sitten niin kun tämä Noan nimi niin kun hebreaksi merkitsee, että Jumala lohduttaa ja varjelee omiaan. Ja sitten on niin kuin sellainenkin, niin kuin mikä mieleeni niin kuin nousi, niin on näin, että Noakin joutui tämmöiseen aika voimakkaaseen niin kuin koettelemukseen. Ja voidaan myös sanoa, että me kristitytkin ja ollaan varmasti itse kukin, kun ollaan koettu sitä, että Jumala on meitä koetellut ja mun tuli vähän ihan tällaisiakin niin kuin esimerkkejä mieleen, että taloudellisen taantuman aikana niin yritykset irtisanovat ja lomauttavat työntekijöitään. Ja sitten jos tulee niin kuin sellainen tilanne, että esimies kutsuu sinne omaan huoneeseensa ja kertoo tällaisen uutisen, että nyt on tämmöinen ikävä tilanne, että sut joudutaan niin kuin irtisanomaan ja pahoitellaan tilannetta ja eikä voida niin kuin mitään. Ja sit se on tietenkin semmoinen niin kuin ankea ja haastava niin kuin tilanne niin kuin kristityllekin, että mitä nyt sitten niin kuin on niin kuin edessäpäin. Ja miksi Jumala on niin kuin mulle tämmöisen asian niin kuin sallinut. Ja tällaisia kysymyksiä voi niin kuin tulla. Tai ehkä me ollaan jossain semmoisessa tilanteessa, että meillä on semmoinen lääkärin vuositarkastus ja meissä on otettu niin kuin verikokeita ja tutkittu tarkkaan ja sitten se lääkäri onkin hyvin vakavana ilmoittaa, että on niin kuin tullut, että sinussa on havaittu tällainen vakava sairaus ja ynnä muuta. Ja me ymmärrämme, että se ei ole mikään semmoinen niin kuin hauska tilanne ja haastava hetki meille ja kestää varmaan niin kuin hetken ennen kuin saadaan semmoinen niin kuin tasapaino, mutta se herättää niin kuin meissä niin kuin kysymyksiä, että miksi Jumala on tällaisen niin kuin sallinut. Tai sitten meillä on semmoinen tilanne, että meille semmoinen hyvin tärkeä niin kuin ihmissuhde päättyy niin kuin syystä tai toisesta. Tai tulee joku tämmöinen avioerotilanne tai ystävä pettyy meihin tai toisinpäin. Ja semmoinen, että se menee niin kuin rikki ja se voi tuntua meistä niin kuin pahalta ja se saattaa niin kuin herättää myös niin kuin kysymyksiä sitten, että miksi näin niin kuin tapahtui. Ja vaikka omasta mielestä ollaan tehty niin kuin parhaamme, mutta me kristittyinäkin elämme näiden ihmiselämän niin kuin lainalaisuuksien alla ja me olemme osa myös tätä syntiin lankeennutta maailmaa, vaikka me olemme niin kuin Kristuksen omia. No sitten on se suuremmoinen niin kuin huurahdus se, että tuolta Uuden testamentin puoleltakin, kun Paavali huudahtaa siellä toisen korintolaiskirjeen alussa, että
että kiitos Jumalalle, niin kun, että hän lohduttaa meitä kaikessa niin kun ahdistuksessa, jotta me sitten taas voidaan niin kun lohduttaa niin kun toisiamme. Ja kristitty ei ole milloinkaan yhtenäkään päivänä yksin. Jeesus on jokaisena päivänä meidän kanssamme. Ja niin kuin mainitsin, että Nooakin oli tämmöinen niin kuin lohdutus tähän ankeaan tilanteeseen. Ja silloin kun Jumala hyväksi näkee antaa meille koettelemuksia, hän myös valmistaa meille ulospääsyn. Ja sitten tämä Nooan tarina, niin sitä niin kuin puhuin tästä tulkinnasta, niin kautta aikojen, niin varmasti niin kuin jokainen sukupolvi, niin kun ajattelen näin ihan ennen Kristusta ja Kristuksen jälkeen, jotka ovat tätä Nooan tarinaa niin kun lukeneet, niin varmasti ovat kokeneet, että se oma sukupolvi, jonka keskellä eletään, niin että se on niin kuin tällainen niin kuin turmeltunut. Ja täälläkin kun 6. luvussa, niin tämä sanotaan näin, että kun Herra näki, että ihmisten pahuus lisääntyy maan päällä, että heidän ajatuksensa ja pyrkimyksensä olivat kauttaaltaan niin kuin pahat. Ja toisaalta niin kuin, ehkä mekin voitaisiin niin kuin tänä päivänä, kun me katselemme niin kuin uutisia ja mitä maailmalta kuuluu, niin tuntuu, että semmoinen niin kuin meidän niin kuin pahuus ja miten vaan niin kuin kaikenlaisia ikäviä aseita niin kuin koko ajan niin kuin kehitellään ja varustaudutaan ja puhutaan vaan sodasta tai siihen valmistautumisesta ja tällaisia uutisia me kuullaan. Niin ehkä mekin voitaisiin niin kuin vähän koettaa, että mekin ollaan vähän niin kuin Nooa tämän maailman keskellä ja tietenkin tätäkin on niin kuin nähty, tätä verenpaisumusta. Jotkut kristityt on ajatellut, että se on vähän niin kuin kaste. Ja siitä on niin kuin kehitelty kaikenlaisia niin kuin semmoisia. Mutta kuitenkin niin kuin voidaan niin kuin ajatella näin, että syntilankeemuksen jälkeen niin tämä maailma meni todella huonoon suuntaan. Ja Jumala katui kaikkea ja hän ikään kuin halusi aloittaa kaiken niin kuin uudelleen ja alusta. Ja siihen tämä Nooa sitten niin kuin asettui niin kuin kuvioon mukaan. Mutta mä haluan niin kuin sillä tavoin niin kuin katsoa tätä Nooan kertomusta niin kuin siitä näkökulmasta, että se kannustaa meitä jokaista niin kuin luottamaan silloinkin, kun tilanne vaikuttaa niin kuin lohduttomalta. Ja kuuliaisuus niin kuin Jumalalle on niin kuin parasta, mitä ihminen voi niin kuin elämänsä aikana niin kuin tehdä ja toimia. Ja se lopulta niin kuin tuottaa sellaisen niin kuin siunatun elämän, vaikka se inhimillisesti voi niin kuin vaikuttaa niin kuin aivan toisenlaiselta, että jos me sairastumme syöpään, jos me jäämme työttömäksi, jos meidät jätetään yksin, niin se voi tuntua niin kuin, mutta se on kuitenkin, siinä me voidaan niin kuin nähdä, että mitään kristitylle ei voi tapahtua mitään sellaista, että mitä Jumala ei niin kuin sallisi. Ja sekin on niin kuin hyvä niin kuin nähdä. Muistan joskus 80-luvulla, kun olin tuolla vanhassa Yliselkadulla kuuntelemassa saarnaa, jonka Juha Tolas piti, joka oli silloin meidän työntekijä. Ja hän niin kuin sit sanoi siinä saarnan aikana sellaisen sanan, joka jäi niin kuin mun mieleeni, että hän niin kuin sanoi niin kuin aika voimakkaasti siitä, että miten niin kuin tämä pimeyden voimat tai saatana, sielun vihollinen, miksi me häntä niin kuin kutsummekin, niin se on kuitenkin Jumalan hallintavallan niin kuin alainen. Että sillä ei ole semmoista tasapuolista asemaa niin kuin lainkaan. Mutta sitten toisaalta se voi herättää semmoisen kysymyksen, että miksi tämä maailma sitten on sellainen kuin se on. Ja se voidaan niin kuin ikään kuin jättää niin kuin sillä tavoin, kaikkeen meilläkään kristityillä ei ole vastausta. Mutta me uskomme siihen, että Jumala hallitsee kaikkea ja myös meidän pientä elämää. Eli Nooan kertomus niin kuin kannustaa meitä niin kuin olemaan niin kuin kuuliaisia niin kuin Jumalalle. Ja sitten Raamattu antaa niin kuin semmoisen niin kuin ankean kuvauksen niin kuin Nooan aikaisesta maailmasta ja ihmisten pahuus lisääntyi ja heidän ajatuksensa ja pyrkimyksensä olivat kauttaaltaan pahoja. Mutta sitten mä haluan tuoda tähän semmoisen niin kuin tasapainottavan niin kuin tekijän ja
Ja mä uskon näin, että me kaikki täällä ollaan niin kuin luettu Raamattua ja tämä Kainin ja Aabelin tarina on meille niin kuin tuttu siitä, että miten niin kuin Aabel toi semmoisen veriuhrin Jumalalle ja se oli Jumalalle mieluinen. Ja sitten tämä Kain toi niin näitä maan hedelmiä ja se ei ollut sillä tavoin ja Kain vihastui ja oli kateellinen ja teki pahasti tätä Aabelia kohtaan, että surmasi häntä. Mutta siitä huolimatta me voidaan niin kuin nähdä, että vaikka Kain teki näin pahasti, niin Raamattu sanoo meille, että miten Kaini laitettiin se Kainin merkki, joka niin kuin suojeli häntä niin kuin kuitenkin. Eli me huomataan se, että löydetään semmoinen niin kuin Jumalan niin kuin rakkaus niin kuin pahan tekijää niin kuin kohtaan. Ja se on niin kuin semmoinen niin kuin suuremmoinen niin kuin ajatus siinä, että todella Kristus kuoli meidän syntisten puolesta ja hän on meidän veriuhrimme ja sillä tavoin niin kuin me voimme niin kuin kristittyinä luottaa Kristuksen uhriin silloinkin, kun me ihmisinä ollaan niin kuin heikoimmillaan. Ja se on niin kuin semmoinen, tiedättekö, semmoinen niin kuin todellinen niin kuin lohdutus ja voimavara, kun me elämme tätä ajallista elämää. Ja sitten niin kuin Nooasta sanottiin täällä hyvin hienosti, että hän oli niin kuin oikeamielinen ja nuhteeton ja hän vaelsi Jumalalle kuuliaisena. Ja tästäkin on niin kuin monenlaisia niin kuin ajatuksia niin kuin herättää ja toisaalta niin kuin tämä Raamattu niin kuin kaikessa inhimillisyydessään on niin valtavan lohduttavaa, kun Nooakin sitten myöhemmin vähän surkeasti niin kuin lankesi siellä elämänsä loppupuolella ja humaltui tai teki tämmöisen viinitarhan ja humaltui ja siellä sitten niin kuin vähän alastomana niin kuin sit riisuttuna siellä sitten niin kuin häpäsi itsensä niin kuin lastensa edestä ja kuitenkin hänestä sanottiin näin kauniisti. Ja sitten sekin on semmoista niin kuin Jumalan armoa, että kun Jumala näki siellä Nooan aikana sen turmeluksen ja pahuuden, niin täällä on niin kuin semmoinen ajatus siinä, että kun hän antoi niin kuin ihmisille eliniäksi niin kuin 120 vuotta, niin sitä on niin kuin tulkittu, että Jumala armossaan oli niin pitkämielinen. Nooa rakensi hitaasti siellä uurasti sen arkkinsa parissa. Vuodet kuluivat, vedenpaisumusta ei tullut ja 120 vuotta kesti ennen kuin Jumalan tuomiot sitten alkoivat niin kuin toteutua. Ja taivaan akkunat avautuivat ja ne vesimassat syöksyivät ja se turmeltunut maailma sai tuomionsa. Mutta tässä on niin kuin semmoinen myös suuremmoinen niin kuin ajatus, mikä on niin kuin semmoinen, on tämä vapaan tahdon idea. Niin kuin Nooa teki valintansa niin kuin omasta vapaasta tahdostaan. Ja tämä turmeltunut maailma, he valitsivat toisin, vaikka heillä oli aivan samat mahdollisuudet kuin Nooalla. Ja se on niin kuin Jumalan rakkautta ihmiskuntaa kohtaan niin kuin tänäkin päivänä ja Jumala odottaa sitä, että sitä parannuksen tekoa niin kuin kansakunnilta ja ihmisiltä. Ja sitten on niin kuin semmoinenkin, kun täällä hänelle syntyy sitten niin kuin 3 poikaa ja sanon tämän tämmöisenä niin kuin sivuhuomautuksena, että oli tämä Seem, Haam ja Jaafet ja tämä Abraham sitten niin kuin polveutui tästä Seemistä. Ja se on niin kuin sitten taas semmoinen se Abrahamin tarina on semmoinen oma juttunsa. Mutta Abrahamista polveutuu sitten Kristus. Ja Raamatussakin nämä sukuluettelot, niin ne on semmoisia kuitenkin, vaikka ne joskus meistä on semmoisia puuduttavia, niin ne on kuitenkin semmoisia niin kuin tärkeitä, että jokaisella on niin kuin oma paikkansa. Ja tietyssä mielessä niin kuin meillä jokaisella tämän modernin ajan kristityillä, niin meillä on ollut isä, isoisä ennen meitä ja sitten meillä on lapsia ja meillä on mahdollisesti lapsenlapsia. Ja mekin ollaan niin kuin tässä sukupolven ketjussa, niin kuin meillä on semmoinen niin kuin oma paikkamme. Ja sitten niin kuin tässä jo mainitsin, että jokainen sukupolvi, joka on tulkinut Nooan kertomusta, on varmasti kokenut oman aikansa olevan se kaikkein pahin aika. Ja niin mekin ehkä näin teemme.
Ja sitten me voidaan niin kuin miettiä että kun me elämme tätä modernia aikaa ja on tämä somemaailma ja on internetit ja on tämä meidän oma ympäristö, meillä on työkaverit, meillä on eläkeläispiirit ja missä me käymme arkisin niin kuin ehkä kahvilla ja keskustelemme ja kommunikoimme, niin miten tämä aika niin kuin vaikuttaa niin kuin meihin sillä tavoin. Ja tämä Nooan esimerkki on just se, että kristittyjen tulisi elää niin kuin Raamatun viitoittamaa elämää, eikä antaa ympäröivän maailman vaikuttaa niin kuin omiin arvoihin. Ja sitten semmoinen niin kuin mielenkiintoinen niin kuin yksi näkökulma tai huomio tässä tekstissä on se, että kun me luemme tätä Nooan tarinaa tai kun Mooses sen kirjoitti, niin jostakin syystä niin kuin täällä ei niin kuin mainita, että Nooa olisi puhunut yhtään mitään. Hän teki asioita kyllä, rakensi sen arkin, mutta ei missään tässä Mooseksen kirjan tässä kertomuksessa sanota, että Nooa olisi saarnannut sanaa. Mutta se todistus on niin kuin täällä muualla Uudessa testamentissa ja Vanhassa testamentissa ja sitten tämmöiset Vanhan testamentin tämmöiset ulkopuoliset lähteet ja varhaiset tulkinnat antiikin ajoilta, niin ne ovat piirtäneet kuvan, että Nooa oli tällainen vanhurskauden saarnaaja, joka julisti siellä niin kuin parannuksen sanomaa kansalle. Mutta jostakin syystä, niin en tiedä, miksei sitä ole sitten tähän tekstiin, sitä varsinaisen tekstiin, sitä ilmaisua niin kuin sisällytetty. Mutta voidaan ajatella näin, että Nooa todennäköisesti sai kokea vastustusta ja pilkkaa tehtävässään, mutta hän oli niin kuin kuuliainen Jumalan kutsulle. Ja tiedättekö, mä olen niin kuin ajatellut sitä, että tavallaan se kuuliaisuus ei se tietenkään tarkoita täydellisyyttä tai synnittömyyttä, mutta se, että on niin kuin semmoinen niin kuin pyrkimys sillä tavoin kuunnella aktiivisesti ja myös niin kuin totella ja käytännössä sitten niin kuin toteuttaa sitä Jumalan mielenmukaista niin kuin elämää, niin se on semmoinen niin kuin haaste, mutta me saadaan se kuitenkin tehdä, niin kuin, me olemme kuitenkin savea, heikkoja ihmisiä, jotka lankeamme oikeastaan niin kuin joka päivä, mutta kiitos Jumalalle se, että se armo on ylenpalttinen. Ja voidaan puhua, että vanhurskaudestakin puhutaan, että se on sellaista peittävää vanhurskautta. Kiitos Jumalalle. Ja sitten voidaan todeta, että Jumala kutsui Nooan laivan rakentajaksi, vaikka se ei varmaankaan ollut hänen vahvinta osaamistaan. Ja Jumala oli päättänyt tehdä lopun kaikesta elollisesta, koska maa oli täynnä väkivaltaa ihmisten takia. Ja kristityt ovat myös tulkinneet tämän Nooan rakentaman arkin seurakunnaksi, joka pelastaa ihmisen tämän maailman turmeluksesta. Mutta sitten toisaalta me voimme myös niin kuin ajatella sitä, että Jeesus on pelastava arkki myrskyvän maailman keskellä. Ja hänen uskomalla ihminen saa anteeksi Pyhän Hengen lahjan. Ja sitten toisaalta on semmoinenkin mielenkiintoinen, niin kun tietenkin kautta aikojen niin kun voidaan ajatella, että se arkin ovi oli Kristus ja sitäkin ne huoneet ja ikkunat ja näin, niin niihin on aina etsitty semmoisia niin kun mitä mielenkiintoisempia ja niin kun merkityksiä, mutta mun mielestäni se ei sinänsä ole niin kun tässä kertomuksessa se oleellinen. Ja Nooa oli kuuliainen Jumalan kehoitukselle ja alkoi rakentamaan arkkia, vaikka se varmasti herätti ihmetystä aikalaisissa, mutta hän teki kuitenkin. Ja Jumala oli armossaan antanut ihmisille aikaa parannuksen tekoon. Ja kristittyjenkin tulisi miettiä omaa elämäänsä Nooan esimerkin mukaan ja elää elämäänsä Jumalan mielen mukaisesti. Mutta täällä on niinku sitten semmoinen mielenkiintoinen niinku huomio vielä, kun mä luin tätä tekstiä, että sitten kun se oli niinku Nooa ja hänen perheensä ja kaikki oli menneet sinne arkkiin. Ja sitten yksi semmoinen mielenkiintoinen huomio, että siellä oli pikkulintujakin oli otettu mukaan.
Ja nekin oli niin kuin tärkeitä. Mutta sitten kun se vedenpaisumus tuli, niin Raamatun teksti sanoo, että Jumala itse sulki arkin oven. Ja sen jälkeen, kun Jumala oli sulkenut sen oven, niin sinne ei päässyt enää niin kuin kukaan. Ja Martti Luther on, oliko se tuossa Galattalaiskirjeen selitysteoksessa tai jossain sanonut semmoisen ajatuksen, että Jumalaa tulisi etsiä silloin, kun hän läsnä on. Silloin kun Jumala kutsuu ihmistä, Jumalan henki vetää ja sydän on herkistynyt, niin silloin tulisi kääntyä ja ottaa vastaan pelastus tai uudistus tai pyhänen kaste tai se siunaus ja hyvä, kun se on niin kuin siinä olemassa. No siitä on sitten tietenkin, niin kuin kristityt ovat pohtineet tätä etsikkoaikaa, niin kuin ehkä tämä vapaissuunnis, meillä on semmoinen ymmärrys, että ihmisellä on niin kuin etsikkoaika niin kuin 2-3 kertaa niin kuin elämässä. Ja mä en muista, tuleeko se sieltä Jobin kirjasta tai jossain. No, jotkut ovat sitten taas niin kuin kokeneet tai ajatelleet, että Jumala kutsuu niin kuin ihmistä koko elämän ajan. Niin taikka näin, kuitenkin ihmisen tulisi tehdä parannus, ottaa Jeesus vastaan niin kuin pelastajana. Ja Noa ja hänen perheensä olivat turvassa vedenpaisumuksen koettaessa, koska he olivat kuuliaisia Jumalan kutsulle. Ja voidaan niin kuin myös tätäkin niin kuin miettiä sitä tilannetta, ja me uskomme kaikki, että se on ollut semmoinen niin kuin todellinen. Noakin joutui niin kuin luopumaan sit turvallisesta ja tutusta ja astumaan johonkin uuteen sinne arkkiin. Vedet alkoivat niin kuin tulvia, myrskytuuli ja oltiin matkalla kohti niin kuin tuntematonta. Se oli semmoinen varmasti Noalle ja hänen perheensä niin kuin suuri koettelemus. Mutta mitä tahansa kristittyä kohtaa elämänsä aikana, hän voi asettaa luottamuksensa Jeesukseen. Ja voidaan myös niin kuin ajatella näin, että silloin kun me olemme antautuneet Jumalalle, olemme saaneet syntimme anteeksi, Jeesuksen Kristuksen veri on puhdistanut meidät niin silloin myös niin kuin me emme elä enää sen niin kuin oman itsemme varassa, vaan Jumala on niin kuin vastuussa meistä. Ja tiedättekö, on niin kuin tämä Jumalan armo ja rakkaus, niin tiedättekö, on semmoinen niin kuin valtava ikään kuin tämmöinen huomio niin kuin oivaltaa se, että se ei kuitenkaan ole syvimmiltään riippuvainen niin kuin minusta tai sinusta. Tai siis, että mitä me ollaan. Me ollaan vain syntisiä ja me ollaan niin kuin savea ja Jumala on niin kuin armosta meidät pelastanut. Ja sitten toisaalta se synnyttää myös semmoisen niin kuin evankeliumin niin kuin vapauden niin kuin idean. Ja sitten siellä ollaan siellä vedenpaisumuksen keskellä ja sitten niin kuin sanotaan tämmöinen niin kuin tärkeää, että Jumala sanoi, mutta sinun kanssasi minä teen liiton ja sinun tulee mennä arkkiin ja ottaa mukaan poikasi ja vaimosi ja poikiesi vaimon. Ja tämä on niin kuin tämä Jumala teki niin kuin liiton ja siinä on niin kuin semmoinen tärkeä huomio, mikä on niin kuin itse asiassa voimassa vielä tänäkin päivänä. Se sisälsi lupauksen, että hän, Jumala, ei enää kiroa maata ihmisen tähden. Eli tämä liitto ja tämä lupaus on niin kuin vielä tänäkin päivänä niin kuin voimassa. Ja kun vedenpaisumus oli ohi, rakensi Noa alttarin Herralle ja uhrasi Herralle, ja tämä uhri oli Jumalalle mieluinen. Ja tämä on niin kuin hyvin yksinkertainen, tai me voidaan niin kuin ajatella sitä, että se uhri, jonka Kristus antoi meidän puolestamme, meidän edestämme, niin se on Jumalalle mieluinen. Ja sitten siinä on myös semmoinenkin tärkeää, kun se vedenpaisumus oli ohi, niin hän niin kuin Noa niin kuin rakensi sen alttarin ja sitten se miellyttävä tuoksu tuli taivaaseen Jumalalle saakka, niin Noakin niin kuin ymmärsi olevansa niin kuin Jumalasta riippuvainen.
se oli semmoinen niin kuin uusi lähtökohta ja opetus tämän koettelemuksen ja myrskyisen elämän vaiheen jälkeen. Ja se on niin kuin sillä tavoin, niin kuin, kun joskus olen ollut tuolla merellä ja mökillä ja ollut semmoinen todella iso myrsky, ehkä 20 metriä, 18 metriä tuullut siellä ja siellä on kuitenkin siellä mökin sisäpuolella, että on niin kuin mukava katsella sitä tuulta ja myrskyä ja sadetta ja sitten kun se myrsky on niin kuin laantunut ja sitten menee niin kuin sillä tavoin niin kuin ulos ja sitten tavallaan tuntuu, että se luontokin alkaa niin kuin heräämään ja tässä on niin kuin uusi alku ja tällä tavoin, niin Nooakin koki varmasti semmoisen, että nyt tämä elämä tästä lähtee taas niin kuin eteenpäin ja liikkeelle ja ollaan niin kuin läheisemmässä niin kuin suhteessa niin kuin Jumalan kanssa ja varmasti tämä on jotain semmoista, mitä niin kuin mekin ollaan saatu elämässämme niin kuin kokea, että sitten kun se koettelemus on takana ja Jumala on meitä auttanut ja tällä tavoin, niin sitten tulee se kokemus, että elämä maistuu taas. Kiitos Herralle. Haluan elää sinulle kuuliaisena ja antaa nämä loput päivät niin kuin sinun käyttöösi ja sellainen niin kuin haluan ylistää sinua. Tuli mitä tuli, olen sitten pimeydessä tai valkeudessa. Kiitetty olkoon Herran nimi. Ja Nooa saattoi jatkaa elämäänsä turvallisin mielin luottaen Jumalan lupaukseen, että maailmaa ei kohtaa samanlainen koettelemus. Hän saattoi ruveta taas viljelemään sitä viiniä tarhaa ja näin. Ja tästä me voidaan niin kuin oppia, että kun elämämme tulee haasteita, on tärkeää ymmärtää, että tilanne on Jumalan vastuulla. Ja meidän tulee kärsivällisesti odottaa myrskyn laantumista. Ja kuuliaisuus Jumalalle, niin se on niin kuin ehkä semmoinen tämän Nooan tarinan tällainen niin kuin tärkein pointti. Tai semmoinen ajatus on tämä, että kuuliaisuus Jumalalle, niin kuin, mä olen kirjoittanut sen, että se palkitaan lopulta, mutta se palkitaan niin kuin aina. Se on niin kuin parasta elämää, mitä niin kuin ihminen voi niin kuin täällä maanpäällisen elämän aikana niin kuin olla, että viettää elää elämäänsä niin kuin Jumalaa lähellä, Kristuksen kanssa niin kuin kulkien, armosta käsin niin kuin matkaa tehden ja Jeesuksen nimessä, aamen.